Esteen toisella puolella höpinöitsijänä Jarno Leinonen. Edellisessä jaksossa vihjailemani mukaan jatkan pientä arkistopöyhimistä rakentaakseni tästä kokonaisuuden, millaista tuntuu, kun tuntee itsensä aidosti ensimmäistä kertaa vammaiseksi 44-vuotiaana, vaikka on ollut vammainen syntymästään asti. Eli edelleen arkistoista lukemalla blogiteksti, jonka olen kirjoittanut keväällä 2024. Vammaista on ja minua jännittää. Onpahan ollut kevät. Ei siinä, hyvä kevät, mutta samalla outo. Tämmöinen periaatejääräpää on muutosten kourissa. Olen aiemminkin kirjoitellut ja kertoillut, miten olen elänyt ja mistä omasta mielestäni esimerkiksi oma identiteettini muodostuu. Nyt olen joutunut, jossain mielessä ehkä päässytkin, tutustumaan itseeni uudelleen ja syvällisemmin. Kuulostaa varmaan deepfake shit kamalta, että tällainen äijä mitään itsetutkiskelumatkaa tekisi. Enkä siinä mielessä teekään, en ole synnyttämässä mitään parempaa versiota itsestäni, mutta muuttumaan olen joutunut ja joudun. Kai se on niin, että elämä on yhtä muutosta ja muutoksen sietämistä itse kullakin ja millä tahansa elämän osalla. Olen yleensä hyvä sietämään muutosta, etenkin jos pääsen siihen vaikuttamaan ja sitä ennakoimaan. Asiat kun tuppaavat muuttumaan, itsensä pitää niihin sopeuttaa. Mutta kun koko elämässä on, henkisesti nyt ainakin, rakentanut itse pärjäämisen varaan ja nyt 44-vuotiaana joutuu lopulta itselleenkin edelleen tunnustamaan, ettei pärjää, niin tämä muutos on hämmentävän tiukkaa settiä. Tätä edellä olevaa ei kannata ymmärtää väärin. Yhtä paljon, kun olen itselleni ja muille todistanut sitä itse pärjäämistä ja sen myötä rakentanut elämäni niin hyvään asentoon kuin se nyt on, olen aina tiedostanut sen, että tarvitsen apua. Mitään en ole koskaan saavuttanut yksin. Merkitys onkin siinä, mitä kaikkea olen pystynyt tekemään itsenäisesti. Korostettakoon, että aion tehdä yhä. Mutta se, että olen opiskellut, olen yrittänyt ja vaikkapa konkurssissa epäonnistunut ja monessa muussakin, niin olen paljossa onnistunutkin. Se on ollut sitä, että on pitänyt todistaa, että kyllä täällä pärjätään vammaisena vammattomien joukossa. Ihan itse. Töissä, perhe-elämässä, missä vaan. Se pärjääminen, se on luonut sitä onnistumisen tunnetta. On ollut itsensä ylittämisiä ja olen jo nykyisen elämääni ehtinyt tehdä sellaisia juttuja, mitä moni ulkopuolinen ei meistä vammaisista usko. Eikä lopulta tässä keski-iän vaiheessa koe, että mistään olisin paitsi jäänyt. No okei, sitä jalkapalloa olisin halunnut pelata, siis niin kuin kilpailullisesti. Sen tunnustan. Mutta pihapeleissä olen sentään monet kepit katkonut, aikuisenakin. Pärjäämisestä jossain vaiheessa siitä tuli taakka. Kuten arvata saattaa, tuo itsenäisesti pärjääminen ja kaiken tekeminen muovasi siten lopulta identiteettiä aika paljon. Kilpailuhenkisenä ihmisenä asetin kaikenmoisia tavoitteita, kivikovia, mutta myös joustavia onnekseni. Tässä tulee se toinen puoli. Itsenäisyys ei ole ikinä tarkoittanut minulle, että yksin, mutta ehdottomasti itse, minä itse, aina ja poikkeuksetta. Vammaisuus on opettanut minulle osin jopa pakotettua nöyryyttä. Vaimoni on joskus todennut, että olisin varmaan aika mulkku, ellei sitä olisi. Jösses, hyvä lähtökohta parisuhteelle. Totta vie, niin olisin. Olin nimittäin yhtä vaativa muille kuin olen itselleni. Ja siksi minulle on yhä vaikeaa myöntää, etten pysty johonkin. Niitä, mihin en pysty, on nykyisellään jo löydettävissä liikaakin. Vain se toinen puoli jatkuu. Yhtä paljon kun olen kertoillut siitä,
miten pitää itse pärjätä. Olen kaikkialla maininnut, ettei meistä kukaan ole yksin oman onnensa seppä, vaikka nykyään tuntuu olevan muodissa niin väittää. Poltan hermoni aika usein näihin oman elämänsä besserwissereihin ja olen siksi rajoittanut itseltäni esimerkiksi tietynlaisen median lukua. Olen tykännyt aina yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, mutta esimerkiksi nykyistä politiikan mentaliteettia lähinnä vihaan. Kaikki kun muka on vaan kiinni omasta tekemisestä ja omasta viitsimisestä. Kun ei perkele ole. Ja jos nyt ei tarvitse kenenkään apua, niin olet joskus tarvinnut tai tulet joskus tarvitsemaan. Et vain tajua, saati hyväksy sitä vielä. Niin se on mullakin käynyt. Tiedän silti, etten olisi edes hengissä ilman yhteiskunnan tukea. Tiedän myös, etten olisi tehnyt mitään. En hengittänyt, en liikkunut, en opiskellut, valmistunut ammattiin ja työllistynytkään mihinkään, ilman että tämä hyvinvointiyhteiskunta on ollut toiminnan ja rahan kautta tukena. Enkä mitään näistä olisi tehnyt ilman lapsuudenkodin ja perheen vaativaa, mutta kannustavaa ilmapiiriä. Meillä ei ollut mahdollista sanoa, että en pysty, ennen kuin sen todisti. Useimmiten siinä sitten kävikin niin, että Jarno-poika tajusikin, että pystynpähän itse tekemään tämänkin. Ja mulle on koko elämäni aikana pääosin vanhempien ja sukulaisten aikaa, vaivaa ja rahaa säästämättä, yhteiskuntaa unohtamatta, taisteltu ja rakennettu vempaimet ja vimpaimet ja hilavitkuttimet, pöristimet ja päristimet, jolla voi liikkua ja olla toisten mukana. Yksi muista. Kiitos tästä. Totta kai läpi elämän syntyi sitten tilanteita, jossa pyrki myös ylisuorittamaan ja vähän sellaisella kiroilevan siilin meiningillä. Ei tarvitse auttaa, saatana. Silti moni auttoi, usein silloinkin, kun en ääliönä tajunnut tai pikemminkin halunnut pyytää, ja aina silloin, kun pyysin. Niin perhe, sukulaiset kuin jokainen kaverikin. Mitään elämäni saavutusta en siis saavuttanut yksin. Itsenäiseen saavuttamiseenkin on aina tarvittu joku. Tämän haluaisin, että nykyisessä individualistisessa aikakaudessa moni muukin tajuaisi. Voi olla, että olen idealisti. Meinaan tekin, joilla ei ole näkyvää taikka näkymätöntäkään vammaa, sairautta tai muuta, tarvitsette lopulta jonkun, jotkut, ja kaiketi myös sen yhdessä toimivan yhteisön, yhteistyön ja yhteiskunnan. Silti minäkin olen vältellyt sitä avun tarvitsemista. Vältellyt toisten rahan käyttämistäni. Käyttänyt omia ylivarojenkin. Totta kai sieltä keskosuuden happikaapista alkaen olen ollut myös yhteiskunnan taskulla. Olen käynyt fysioterapiassa läpi elämäni, senkin teidän muiden yhteisin rahoin. Olen saanut tukea apuvälineisiin, kunnes tulin tiettyyn ikään. Tuli vähän niin kuin vitutus, että saatana, jos pärjätäkseen elämässä ja kelvatakseen pitää vakuuttaa niin hemmetisti pärjäävänsä vammansa kanssa, niin pitäkää tunkkine. Maksan kaikki ylihinnoitellut apuvälineet itse, koska mä voin, vaikka tiukkaa onkin tehnyt. Tuli tietynlaisia negaatioita, ehkä jopa antipatiaa. Saan mennä rahalla itsekin, ja ne, mitä mä en osaa korjata, niin tekijöitä löytyy sukulaisista ja kavereista. Näin mentiin eri osa-alueiden kanssa 15-30 vuotta. Kävin lääkärissäkin tasan sen, että sain fysioterapiani, jota olen aina tiedostanut tarvitsevani. Muuten en halunnut lääkäriä, enkä mitään muutakaan palvelua. Kuinka sitten kävikään? Aattelin, että tuo noin 30 vuotta palvellut pyörätuoli pitäisi jo päivittää. Tai no, minä mitään aatellut. Fysioterapeuttini sai minut suositeltua, että ethän sä äijä edes mahdu siihen tuoliin, johon olet 15-16-vuotiaana mahtunut. No, en niin, mutta jääräpäisesti olin päättänyt, että mä en koko hemmetin
kapistusta tartte. Nämä kepit riittää, kun muutenkaan ei perhana pystyssä pysy. Olinhan muutenkin sitä mieltä, että mä käyn pyörätuoliin vasta eläkkeellä. No, siitä pyörätuolista se sitten lähti lopulta iso pyörä pyörimään viime syksynä kuvainnollisesti. Se otti ehkä vähän turhan kauan aikaa, kun olin pudonnut ikään kuin systeemin ulkopuolelle. Niin kuin ei olisi minua ja koko pyörätuolia olemassakaan, kun en sellaista koskaan virallisesti systeemissä huollattanut. No, pyörätuolin osalta minulla on nyt kuukauden päivät sellainen itselleni uusi, käytettynä ollut käytössä. Olen istunut kuukauden aikana pyörätuolissa useammassa paikassa ja enemmän tunteja kuin aiemman tuolin kanssa vuodessa. Olen käyttänyt sitä yllättävän monipuolisesti ja jos mahdollista tuurien ollessa kohdallaan, käytän sitä vielä monenpuolisemmin polkupyöränä. Se on vielä vaiheessa. Vaikka nyt tuolin käyttäjäksi jo hieman enemmän istahdinkin, en silti aio vielä eläköityä. Kyllä mä kiltisti valtion palveluksessa jatkan ja kiinteistöverotusta teen heti huomisaamuna, joten se niistä höpinöistä, että tuoliin vasta eläkkeellä. Se tavoite joutuu nyt joustamaan käytännön tieltä. On nimittäin ollut hemmetin kivaa ulkoilla emännän ja koiran kanssa, on ollut helppoa kauppakeskuksissa ja kyllä, koristurnauksenkin jaksan paremmin. Älkää nyt luulko, että myöntäisin olleeni väärässä, sillä sitä en myönnä ikinä. Sen myönnän, että pyörätuolin käyttäminen helpottaa jo nyt. Enkä lopeta kävelemistä. Kuitenkin pyörätuolista se lähti vain liikkeelle. Olen nöyrtynyt. Vaimo ja fyssari ihmettelevät, mihin kaikkeen olenkaan suostunut. Kiitos kumminkin molemmille taivutteluista, eivätkä ole ainoita. Silti omaan laariin niitä saavutuksia on kivempi laskea. Reilu kuukausi sitten kävin lääkärissä. Kun tulin sieltä ulos, ei ole koskaan tuntunut vammaisemmalta. Silti tulin sieltä ulos myös tyytyväisempänä kuin koskaan. Olin lääkärikohtaamisesta edeltävät ajat valmistautunut. Päätin paketoida kaiken yhteen kokonaisuuteen ja kuinka hyvää palvelua ja huomiota onkaan parjatulta hyvinvointialueeltamme saanut. Voisit tietysti sanoa, ettei passaa kommentoida saati kehua osin keskeneräisiä asioita, mutta kyllä kiitokset kuuluu antaa silti moneen suuntaan jo nyt, eikä suinkaan taputella itseään selkään pelkästään. Se, miksi neurologilta ulos tullessa tuntui niin vammaiselta, selittyy tällä. Lähdin sieltä reseptin kanssa. Olen vältellyt myös lääkkeitä. Joskus 3 vuotta sitten pyysin relaksantteja ensimmäisen kerran, kun nämä vamman aiheuttamat jäykkyydet on mallia koko vartalo luonne mukaan lukien. Jäykkä kuin mikä ja luonnekin saattaisi olla mulkku, jos vamma ei toisi vähän pakotettua nöyryyttä. Nyt on sitten uutta relaksanttia päivittäisessä käytössä. On uusi pyörätuoli. On tulossa tukikahvaa kylppäriin, uutta tukikenkää, sukkaa ja pohjallista jalkaan, pukeutumisen apuvälineiden kerran. Ja kaikkein suurimpana elämänmuutoksena ensi kuussa on alkamassa elämäni ensimmäistä kertaa henkilökohtainen apu. Se, jos mikä, jännittää minua pirusti, tunnustan. Kaikki ei edelleenkään etene ihan suoraviivaisesti, mutta olen mennävuosien antipatioideni vuoksi todella hämilläni, kuinka kattavaa ja hyvää kokonaisuutta voidaan hyvällä omalla valmistautumisella saada aikaan. Tai ehkä jopa ilman sitä. Hävettää vähän, etten ole pyytänyt aiemmin apuja. Ja samalla olen ylpeä, kuinka paljon lopulta olenkaan yhteiskunnan varoja säästänyt näinä vuosina ja pärjännyt itse. Silti muistaen, että osa siitä pärjäämisestä on valheellista. Sillä, miten mies, joka ei ole viime vuosina saanut vasenta kenkää jalkaansa itsenäisesti, voi pärjätä itse? Vastaus. Ei mitenkään. Se on peitelty sen alle, että oma lapsi on niin avulias ja vaimo myötämielinen. Sukulaisetkin. Nyt vaimo on lähdössä nuorimman hoitovapailta töihin ja itsekin aion jatkaa täyspäivätöissä. Sitä avun tarvetta ei voi enää peittää eikä itseään hämätä,
Jäykimpinä päivinä, kun ei välttämättä meinaa ne kalsaritkaan mennä omin avuin jalkaan. Ja vaikka työssäni viihdynkin, olisi ihan minun ja työkavereiden kannalta mukavaa, että minulla olisi koko vaatetus päällä. Etätyössäkin se ei ole sentään kaikelta suojelevaa. Olen uuden ja jännän äärellä. Mä oon edelleen kykenevä kaikkeen, kuten nyt vaikkapa työhöni. Silti, sen tehdäkseni, mun on jatkossa hyväksyttävä apua ulkopuolelta. Pärjätäkseni arjessa, joka mahdollistaa sen kaiken muun. Ja mun kuuluu auttaa lapsiani vaikka sitten avustettuna, ei lasteni mua. Minua jännittää. Ehkä vähän pelottaakin. Minä, joka ei suinkaan osaa saati rajoitteineen pysty kaikkea tekemään, mutta olen aina tiennyt ja organisoidut sen, mitä pitää tehdä. Nyt olen vähän hukassa ja silti yllättävän iloisin ja avoimin mielin menossa kohti uutta. Vaan kyllä on ollut ihan vammainen viikko. Kävin keskiviikkona vammaispalveluissa. Sain kuulla paljon positiivista ja olen antipatioihin nähden positiivisesti yllättynyt. Yhä. Ja sain vähän satikutia, kun en ole aiemmin palveluita hakenut. Ehkä mä kestän sen muutoksen tiellä kun olen. En uskonut tämän sujuvan tälleen, mutta joskus pitää minunkin olla kai johonkin tyytyväinen. Jo siihen, että asiat etenee loppujen lopuksi toivottuun yhteiseen suuntaan. Kai se on niin, että synnynnäisesti vammainen 44-vuotias osaa nyt tunnustaa olevansa vammainen. Eilen aamulla laitoin vuosittaisen kuntoutushakemuksen menemään. Hain myös virallista EU:n vammaiskorttia. Tähän mennessä mulle on riittänyt auton pysäköintiin invalupa. Jahka tuo kortti tuolta tulee ja asiat etenevät siihen pisteeseen, että tukikahvat on asennettu ja joku henkilökohtainen avustaja uskaltautuu ensi kuussa ensimmäiseen työvuoroonsa. Minun työnjohdollisessa ohjauksessa kyllä se silviisin sitten on, että meikäläinen on virallisesti vammainen. Ja se on jännää se. Kuuntelit juuri sisälukutekstinä, siis blogikirjoitukseni huhtikuulta, mikä H:lla alkava kuukausi se niistä 3 kalenterin H-kuukaudesta olikaan, mutta huhtikuulta eli keväältä 24. Tosiasiassa asiat sitten eteni pikkusen hitaammin. Niitä tukikahvoja ei kylppäri ja vessaan ensin tullut millään ja saivarreltiin siitä, että minkä instanssin vastuulle kuuluu 3 kahvaa tai entä jos tarvit 4 tai tulisiko sitten vaan 2 kahvaa. Ja itsekään en oikeasti tiennyt tuolloin, että mihin soittaa ja kelle keskustella ja vähän oltiin hukassa. No avustajan löytyminen sitten kesti niinkin pitkään, että tuon vuoden kesälomalla heinäkuussa, niin jossain vaiheessa heinäkuun puolta väliä tuli sitten ensimmäinen avustaja töihin, koska niin kuin sopivaa ja aikatauluihin sopivaa ei löytynyt millään. No siitä heinäkuusta eteenpäin kyllä sitten oli 2 vuotta ihan hyvä avustaja ja monet asiat toimi hyvin, mutta hänet joutui nyt sitten erinäisistä syistä vaihtamaan tässä pois. Mutta ei se avustajan löytyminen silloinkaan ollut niin helppoa, kun hyvinvointialueeseen väitti olevan melkoinen prosessi, johon tulen palaamaan, mutta erittäin hyvin tällöin kuitenkin toimi se kokonaisuus ja meikäläinen joutui arkielämänsä jakaan ulkopuoliselle ihmiselle ja sai tarvittavan avun ja pystyin järjestelemään työajat, avustajan tekemiset ja muut. Et niin kuin tässä vaiheessa noin 2 vuotta sitten, niin todellakin tulin positiivisesti yllättyneeksi siitä, että vammainen sai olla vammainen ja vielä niin kuin oma-aloitteisen suunnittelun kautta niin sain hyvin ton täyspäivätyöt ja muut yhdistettyä tähän täysin uuteen kokonaisuuteen, jota pelkäsin, että päästään nyt ulkopuolinen ihminen niin kuin arkielämänsä pukemaan mulle kalsareita sukkia, tekemään mun kanssa asioita.
koska ei ollut niin kuin aikaisemmin, se oli vain se oma perhe, niin kuin nyt veikkaan, että aika moni haluaa kotiansa päästää lähinnä vaan oman perheen ja lähimmäiset sukulaiset, ja kaikki ei halua niitä sukulaisiakaan edes niin kuin ihan kovin montaa kertaa vuodesta tai vuosikymmenestä nähdä, mutta onneksi nyt omalla kohdalla niin kävi hyvin tässä avustajan kanssa, ja omat vammaisuudet ja rajallisuudet on tullut tosiaan eteen. Toki tässä sitten on niin kuin nyt sen välissä, kun minä sain niin kuin, itselleni avustaja hankittua, niin meillä on sitten vammaispalvelulaki on päivittynyt, ja tässä on niin kuin tietyt asiat tätä niin kuin riemuitsemista, ja sen jälkeen niin ollaan oltu niin kuin menossa huonompaa suuntaan. Mutta nämä on selvästi niin kuin erillisen myöhemmän jakson aiheita, missä mennään nyt, mutta että tällainen katsaus parin vuoden takaiseen historiaan, mikä on herättänyt minussa tunneskaaloja ja mikä minua on hirveästi jännittänyt, niin aika vähälle toi pyörätuolin käyttö on jäänyt vieläkin, mutta että avustajan palveluita ja sitä kautta niin kuin hyvinvointiyhteiskunnan tarjoamaa tukea olen nyt tosiaan sieltä heinäkuusta 2024 alkaen hyödyntänyt. Tässä on taas ollut pieni tauko välissä, ja mulle on niin kuin uusi avustaja vaihtunut tuossa ihan äskettäin. Ja elämä niin kuin on taas totuttelua sen suhteen. Mutta tässä kohtaa niin saa olla niin kuin hyvin tyytyväinen yhteiskunnalle jälleen kerran, ja nyt tässä oli nyt pieni kurkistus siihen, miten pientä ihmistä voi suurellakin kokemuksella jännittää, mutta joka sitten osaa myöhemmin olla hyvin tyytyväinen saamiinsa palveluihin. Ja palataan sitten siihen, mikä on mennyt parempaan, mikä on mennyt huonompaan. Niin tulevissa jaksoissa ihan näin pitkää historiakurkistusta tai blogien sisälukua ei ole nyt ihan hetkeen odotettavissa, vaan mennään taas askellus kerrallaan kohti esteitä ja niiden toiselle puolelle pääsemistä. Se on tältä erää moro. Kiitos seurasta.